Tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään meillä on aiheena työturvallisuus. Raksapodi. No niin, täällä sitä ollaan Raksapodi-studiolla jälleen kerran. Vieressäni on Korso-Kerava-akselin kävelevä meemi Mikko Merelä. Tervetuloa Raksapodiin. Kiitos. Ja täällä mun kanssa sohvan toisella puolella on Nymani, joka on sitten kävelevä tämmönen kävelevä painikone, että sitä se on ruvennut taas harrastamaan pitkästä aikaa, niin Kyllä. sitten kapakkaassa sitten hänen kanssa ottamaan matsia, niin hän pääsee sitten todistamaan taitonsa. Ehdottomasti tämä on just tämä, mitä teidän pitää tulla. Ja ennen kuin mennään varsinaisen jakson pariin, niin muistakaapas tilata tämä meidän Raksapodi-kanava. Muistakaa tykätä jaksosta, mistä ikinä te kuuntelettekaan, ja pistäkää, jos sille voi laittaa liekkiä ja peukkua, niin pistäkää niitä, koska sitten meistä tulee vielä isompia kuin me ollaan nyt. Paitsi Mikosta ei toivottavasti tule enää yhtään isompi, tai ainakaan pitempi. Sitten ei, menee autovaihtoon. Joo, ja on muutenkin hankala laittaa itselle sopivia vaatteita jo nyt. Mutta meillä on täällä vieraana Rakennusliitosta tonttuja, niin kuin tässä aluksi puhuttiin, kun mehän kuvataan tätä joulukuussa, niin tämä olisi hyvin ollut aiheena. Laittaa siis aiheellista laittaa tonttulakin päälle, mutta aluetoimitsija Ari Koli, tervetuloa. Kiitos. Ja sitten työnympäristöasiantuntija, Raksapodin veteraani jo Tapio Jääskeläinen. Itse asiassa molemmat herrat on ollut Raksapodissa aikaisemmin vieraana, ja Ari taisi olla kevytyrittäjäjaksossa. Oliko näin? Joo, jokunen vuosi sitten oltiin Malmströmin Tonin kanssa juttelemassa niistä. Kyllä, ja kaivelkaa jaksot sieltä Raksapodin historiasta esiin, niin niissä muistaakseni kuumotettiin ukkojen henkilöhistoriaakin vähän enemmän ja ei keskitytä siihen nyt niin paljon tässä jaksossa. Tapsa on ollut monessa jaksossa. Oletko sä ainakin työturvallisuusjaksossa ollut joskus mukana? Olisiko niitä 2 tai 3? Joo. Tai olisiko tämä sitten 3 tai 4? No niin. Joo. Mutta se on taas aihe, joka ei ikinä mene pois muodista, ja halutaan myöskin Raksapodina tuoda sitä esille, että kun sitä puhutaan, tulee muutoksia, se otetaan huomioon, etc. Että nyt tänään keskitytään vähän enemmän tuohon niin kuin työturvallisuuteen niin kuin henkilökohtaisesta näkökannasta, että miten ihmiset voi siihen vaikuttaa, miten asiat on muuttunut, ja myöskin tuo henkilökohtaiseen jaksamiseen. Missä mennään työturvallisuuden suhteen tänä päivänä? Ollaanko menty huonompaan suuntaan parin vuoden takaisesta, mitä ollaan juteltu? Vaan mikä on työturvallisuustilanne työmaalla tai alalla tällä hetkellä? No, tietysti meillä sanoit 2 vuotta, mutta tietysti jos katsoo vielä niin kuin ehkä pitemmältä aikaperspektiiviltä, niin ollaan me kehitytty. Ja kaikki näkee varmaan se kyllä tuo mestallakin, että niin putoamisturvallisuuden osalta kuin henkilösuojainten osalta. Mutta ehkä tällaista niin kuin, ehkä ala leimaavaa on varmaan se, että tällaista kausivaihtelua niin kuin tietysti tulee, että suhdanteessa, jossa niin kuin rakennetaan enemmän, niin myöskin ikävä kyllä sit vähän sattuukin enemmän. Mutta sitten kun eletään taas tällaista niin kuin suhdannetta, jossa ei niin paljon rakenneta, niin sitten tietysti vähemmän sattuukin. Mutta niin kuin, jos pitemmältä aikaperspektiiviltä katsoo, niin kyllä tapaturmien määrät on niin kuin vähentynyt. Ja tietysti jos sieltä niin kuin nostaa niin kuin kaikkein ikävämmät, esimerkiksi kuolemanjohtaneet tapaturmat, niin olemme tultu hienosti sieltä niin kuin 80, tai sanotaan 70, 80, 90 ja niin koko ajan trendi on ollut laskevaa. Se vähän niin kuin kuuluu asiaa ja ammattikuvaa joskus aikanaan, että pikkusen sattuu ja tapahtuu. Niin se ehkä kuuluu vielä nykyäänkin. Ehkä. Niin. Ei pitäisi kuulua, mutta jotenkin oma kokemus on semmoinen. Mutta kyllä mä, totta kai se on hieno ajatuksena, että olisi 0 tapaturmaa, mutta niin kauan kuin ihmiset on ihmisiä ja sitten tehdään muuttuvassa ympäristössä, niin se todennäköisyys vaan, että sattuu jotain, on paljon isompi kuin siellä konttorissa. Et se, että tietenkin jokainen on siinä mielessä turha eikä haluta yhtään työtapaturmaa, mutta se, että sitten miten niitä voidaan, että ei sitten tiedä, jos sieltä tippuu jotain päähän jossain tai kolisee, niin on se välillä kun tikkaita kantaa, vaikka nostaa seinään vasten vaikka aatikkaat, niin on nekin tullut omaa takaraivoa.
kypärän kanssa tai ilman. Onko tämä Ari niin vaarallinen ammatti? Kyllä tämä ehkä valitettavasti on yksi niistä niin vaarallisimmista, mutta kaikkea mun näkemyksen mukaan niin kaikki tapaturmat on niin sinänsä turhia, että ne voitaisiin kaikki välttää, mutta sanotaan, että just niin kuin Tapsa sanoi tuossa joskus 70-80-luvulla vielä, niin jos alkoi joku iso työmaa, mikä kesti vaikka vuoden tai 2, niin se pystyttiin jo laskemaan, että keskimäärin se kuolee 2 ihmistä. Niin onhan siitä niin kuin menty paljon eteenpäin, että on se sitten niin henkilökohtaisilla suojaamilla ja putoamissuojaamilla, mutta on se myös sanotaan, että tuolla niin kuin rakennusliikkeissä niin se on se ajattelu jo aika paljon muuttunut siitä, mitä se on silloin ollut. Että siellä ei ole niin kuin ehkä työntekijät oma onnensa nojassa, vaan siellä kannetaan myös sitten niin kuin vähän vastuuta siitä, että kun yhteisellä työpaikalla tehdään, niin kaikki pääsisi sitten terveenä iltapäivällä kotiin ja ehkä jopa joskus vaikka eläkkeellekin. Ehkä henkilökohtaisesti ei ole niin lähellä tässä vielä, mutta... Itse huomannut tuossa ikään kuin, no ehkä just sitä, että tämä alan vaarallisuutta, koska tämä on sillä niin on riskialtis ala ehkä niin enemmänkin se, että onko se vaarallinen, se on monesti siitä tekijästä itsestä kiinni sitten, että kuinka paljon siihen jaksaa niin pistää huomiota ja sitten ja rouva joskus ilmaissut kotona huolensa siitä, että häntä välillä huolestuttaa se, että mä on, varsinkin kun yksin tekee paljon töitä, niin sitten koittaa, se myöskin herättää ehkä itteni siihen välillä ajattelemaan ja huomioimaan sen asian sitten siinä, kun sä oot sillä työmaalla, että ei tee tästä myöskään vaarallista niin lähiympäristölle ja ennen kaikkea itselleen, että ala on niin riskialtis, mutta välillä vaan sattuu ja tapahtuu, että niin, onko se ehkä just silleen, että jos niitä vähän miettii aina jo niin etukäteen, niin sillä saa jo puolet pois, että tavallaan joku näytti joskus semmoisen hieno pyramidi, mikä oli niin kuin tavallaan vikopäitä, että kuinka monta sitten niitä kuolemaan johtaneet tapaturmia, niin sitä ennen siellä on ollut niitä läheltä piti ja pikkasen kopsahtanut ja näitä ennen kuin sitten mennään, mutta tavallaan, että kun sieltä alapäästä saadaan niitä niin kuin miedompia tavallaan pois, niin se tippuu se pyramidikin sieltä ja se riski sitten silleen, että sattuisi oikeasti tosi pahasti, niin pienenee huomattavasti. Jos te työmaalla pyöritte, sä oot aluetoimitsijana, niin sun vastuuseen varmaan työturvallisuus kuuluu myöskin katsella työmailla. Joo. Ja keskittyä niihin, mitkä asiat siellä nousee esille tai missä kantimissa se työmaa nykyään ehkä keskimäärin on. No sanotaan, että se kyllä niinku aika paljon se niinku vaihtelee. Että tulee niinku tosi hyviä työmaita, missä ei niinku mistään oikeastaan mitään huomautettavaa ja sitten tulee semmoisia, missä on niinku oikeastaan kaikki pielessä, mutta tietysti ehkä se enemmän on silleen, että sanotaan, että joku niinku aluehallintovirasto valvoo enemmän sitä työturvallisuutta ja me sitten keskitytään noihin työehtoihin ja niinku edunvalvontaan siellä, mutta totta kai tietysti kiinnitetään niihin huomiota siellä työmaalla kanssa ja ainakin ohjataan ja opastetaan ja neuvotaan ja en muista, käytiinkö silloin muutama vuosi sitten enemmän sitä läpi, mutta niin itselläkin työsuojelutaustaa on sitten niin näihin hommiin lähin, niin se on silleen ollut aina lähellä sydäntä. Mutta joo, sanotaan, että henkilökohtaiset niin suojavarusteet alkaa olla aika pitkälti kaikilla. Et siihen on niin jo totuttu, että kypärät on päässä ja on huomioväriset suojavaatteet ja turvakengät ja monesti se alkaa olemaan jo sitä, että ne on myös niin säänmukaiset, ettei se ole vaan niin, että siellä ollaan oma untuvatakki päällä ja siihen heitetään joku liivi vaan päälle. Sanotaan, että noin on aika paljon kaikki varusteet ja vehkeet niin vuosien saatossa siihen on panostettu ja kaikenlaista löytyisi kyllä, että jokaiselle sopivat. Joo, ja itsekin huomannut noissa, miten se on, sanotaan 5 vuoden sisällä kehittynyt nämä henkilökohtaiset suojavarusteet, niin kuin esimerkiksi työvaatteet, niin joku 5 vuotta sitten, niin kuinka monella oli stretchihousut, tai semmoiset stretchihousut, jotka oikeasti kesti sitä töitä, niin ei niitä ollut. Mutta nyt niin kuin muutaman vuoden aikana, niin se on kääntynyt taas ihan päälaille, että kaikilla on housut on stretchiä ja takit myöskin, että ne, jotka pitää niin vettä, niin itse on tosi huono sadetakin käyttäjä. Olen sanonut joskus Raksapolissa aikaisemminkin, että en muista milloin semmoinen olisi ollut päällä, niin nykyään noi niin takit kestää vettä. Siis
se on enemmänkin silleen, että totta kai sä löydät sieltä myöskin ne, jotka ei pidä, mutta kyllä ne käytännössä, mitkä siellä hyllyn etureunassa kaikki on, niin se puhutaan, että kuinka hyvin se kestää vettä, ei silleen, että kestääkö se vai ei. Et se niinku myöskin mukavoittaa sitä työtä aika paljon, ja ne myöskin on osattu tehdä sitä, että ne ei niin hiosta, se ei tunnu, kun sadetakki olisi päällä. On se, sanotaan, että kaiken näköisiä niin kuin ominaisuuksia on alettu panostaa noissa niin kuin suojavaatteissakin, että siellä alkaa olemaan jo niin kuin, paitaa, missä on UV-suojaa, mikä niin kuin suojaa sitten taas niin kuin auringonvalolta ja tämmöisiltä epätriveellisiltä vaikutuksilta, ja suojalaseja on jo, missä on niin kuin, mitkä on kuin aurinkolasit ja suojaa häikäisyltä ja kaikkea. Et se ei ole vaan, että nyt on käytettävä suojalase, että otat tuosta tommonen, ja on käytettävä jotain paitaa, että otat tommonen. Että sitten sieltä löytyy niinku tavallaan joka tilanteeseen. Et sanotaan, että tuollakin kun kesällä joku on päiväisen montussa jotakin anturaa tekemässä, niin kyllä siinä väkisikin altistuu myös niinku vaikka auringonvalolle ja tästä just toisena päivänä sille sateille. Että sitten tavallaan, että joka hommaa löytyy nykyään kyllä vehkeet. Niin, ja tuntuu olevan myös sekin, että silläkin on ollut jonkunlainen vaikutus. Ei haittaa se, että suojaimet on myöskin niin kuin tietysti hyvä pitää. Niin kuin kypärä silloin, kun tämä kiristetään kypärän käyttö, niin silloin 2009 vielä, niin nämä kypärät oli niin kuin 2 huonetta ja keittiö päässä. Ja nythän ne on niin päämuotoisia ja kevyitä pitää. Ja ei se haittaa, että ne on myös hyvän näköisiä. Pätee ihan jokaiseen työvaatteeseen. Joo. Niitä voi ehkä helpommin ylpeydellä kantaa niitä työvaatteita, kun että sulla roikkuu semmoiset märät näppylähanskat tuossa polvien korkeudella. Niin. Milloin Nymanilla on viimeksi ollut kypärä päässä? No mä käytän sillä tavalla. Tässä tietysti mennään nyt siihen, kun on yksityisyrittäjää ja pienempiä työmaita, niin se vastuuhan on täysin minulla, että ei voi ketään muuta syyttää ja laittaa vastuussa kuin itsensä. Mutta kyllä mä sen huomioon, että purkuvaiheessa, aina kun purkaa jotakin, niin kyllä mulla on kypärä päässä. Ei se tarvitse pari kertaa napsahtaa oikein kipiästi, niin se muistaa, että minkä takia. Saatikka, jos mulla oli urakoitsijoita käytössä, niin kyllä mä sitten totta kai niin näitä esimerkkejä, että miten mun työmaalla toimitaan, mutta no tästä ehkä päästään myöskin siihen, että miten se toimii se prosessi työmailla, että missä vaiheessa se tulee se valvonta siihen mukaan, tai kuka sitä valvoo, että kuka sitä on vastuussa siitä työmaan turvallisuudesta. Eli että jos mä teen itsekseni hommia, niin mä voin tehdä ne vaikka alasti, jos asiakas ei ole sitä vaatimassa. Niitä asiakkaan toiveesta alasti. Mutta että minkä kokoinen työmaa pitää olla, että siihen se pitää olla kunnossa tai sitä valvotaan. Onko olemassa jotain semmoista? No mä jaottelisin nyt ehkä tälleen, niin voisi olla tyypillisemmällä, että jos nyt on vähän isompi työmaa kuitenkin, että siellä olisi niin kuin sitten muodostuu niin kuin yhteinen työmaa, että siinä on vähän useampi toimija kuitenkin sillä samaaikaisesti siellä työmaa, mutta vastuita varmaan niin kuin siitä, niin kuin toteutuksesta lähtee ihan tilaajalta tiettyjä vaatimuksia, päätoteuttaja ja sitten sivu- tai alistetut urakoitsijat, työnantajat ja kyllä siellä on työntekijöilläkin niin vastuita tietysti sillä, että annettuja niin kuin ohjeita pitää niin kuin myös noudattaa. Eli jakautuu aika monelle taholle se vastuukysymyksien. Niin kuin. Ja eikö itse asiassa ole niin yksityinen tilaaja myöskin on vastuussa siitä jossain määrin, että se urakoitsija hoitaa sen niin turvallisesti? Kyllä, on se esimerkiksi omakotitalo niin kuin, rakentaminen, niin siinä moni niin kuin omakotitalo rakennuttaja, perhe tai tälleen, niin ei ehkä hoksaakaan, että siellä on myöskin niin kuin tilaajalle niin kuin vastuita, että järjestää työt niin kuin turvallisesti. Mutta tässä mun mielestä Nymanilla tuli hyvä nosto se, että kun sähän toimit siinä vaiheessa pääurakoitsijana, kun sulla tulee se sun aliurakoitsija sinne. Niin sä oot vastuussa myös sen turvallisuudesta. Ja sitten jos sillä ei ole kypärää päässä ja se
tulee takaraivoa jotain, niin viime kädessä sitten sähän maksat sen sairaalakäynnin, koska siis tilaajavastuuhan sitten astuu siinä voimaa kuitenkin. Niin tai voi olla niinkin, että tietysti jos vammautuu, niin voit olla niinku ehkä niinku sitten, jos asiat menis niinku käräjille tai muuten, niin myöskin niinku, jos epäilyt on niinku työturvallisuusrikos tai ruumiinvamman tuottaminen, niin linjajohto ehkä ensimmäisenä tietysti, jos tämä olisi työsuhteinen niin kuin tekijä sitten, niin kuin, että silloin olisi aliurakoitsija, niin ehkä siellä pääsi, mutta niin kuin päätoteuttajan työjohto on kyllä niin kuin sit siellä linjavastuussa kanssa sitten. Miten siihen Nymanin sanotaan? Kyllähän tämä taas pistää miettimään tarkemmin näitä hommia. Mutta esimerkin voima, se on iso. Että se, että jos sä laitat kypärä päähän, niin siinä vieressä toisen on vähän jotenkin hassua. Mä oon joutunut sanomaankin, että se kypärä päähän, että ei se niin aina itsestään tapaa. Sekin on jännä tavallaan silleen, että joku niin kypärän käyttökin, niin moni kaatuu ajatelleeksi sitä, että siinä on joku isompi konklaavi aikanaan ehkä miettinyt niin monelta kantilta sitä ja sitten on päädytty siihen, että semmoista tulee käyttää. Minusta joskus oli joku tutkimus siitä, että mikä niin on isoin osa tapaturmista, mitä sattuu tuolla työmaalla, niin ne oli niin kaatumiset ja kompastumiset ja liukastumiset ja sitten vaikka olikin se, että pitää olla kypärä päässä, mutta kun kaaduttiin, niin se lensi ensimmäisenä pois päästä. Ja sen jälkeen kehitettiin sitten taas sitä ajatusta, että no jollain se olisi hyvä köyttää kiinni, että ei sitten ole mitään apua. Niin sitten tuli tämä niin nelipiste leukahihna homma. Mutta tavallaan monesti näkee just tuolla työmaalla, että joku miettii, että jos sä oot tekemästä anturaa tuolla niin taivasalla, ja taivasko täältä niin putoaa päähän. Mutta siinä on niin monelta asialta voidaan suojautua sillä. No, mä itse asiassa kuulin ihan tässä viikolla vai viime viikolla keissin liittyy tuohon asfalttialaan, että siinä on ollut tietöissä henkilö tällaisen levitinkoneen perässä ja kurkottanut sieltä sivuun, niin tullut bussi ja bussin peilin oli kopsahtanut takaraivoon ja ainakin kertoman mukaan, niin kuin, että kaverilla oli kypärä päässä ja seuraamukset olisi voinut olla niin kuin, vakavat, mutta tästäkin oli niin kuin kertoman mukaan jäänyt niin kuin, ei heti tullut ilmi, mutta niin kuin lähipäivien aikana niin kuin, kovaa pääkipua ja tällaista niin kuin muistamattomuutta, että ne päävammat ne ei heti konkretisoitu, vaan ne voi tulla vähän niin kuin myöhemmin niin kuin ilmi. Että ja kaveri on ilmeisesti, että se on niin kuin kuitenkin loppukesästä sattunut muistaakseni nämä, mutta on edelleenkin sairaslomalla näiden pääkipujen takia ja tämmöistä. Vaikka me oletetaan, niin kuin, että mitäs siellä asfalttialalla nyt olisi niin kuin semmoista, että muuta kuin auringon polttamaan. Niin. Se ei tule niin kuin, se voi olla just tämä niin kuin Ari mainitsema rakenteita vastaan iskeytyminen tai kaatuminen tai sitten tässä tapauksessa nyt se kohtalokas bussi, joka meni niin läheltä sieltä, että kopsahti takaraivoon sitten. Mutta toki ihmiset harvemmin miettii ennen kuin se sattuu omalle kohdalle, kuinka se päähän, kun tulee jotain vammoja, ei ne välttämättä ole saman päivänä tai ei mennä tarkastuttamaan sitä tai lääkäriin, että itsekin oli autokolarissa tuossa, tuli 3 takaa, tuli pikku Toyota tuli eteen. No mähän olen suht turvassa siellä Sprinteri ylhäällä, että onneksi sai sen verran väistetty, että osui vaan keulaan eikä mennyt ovesta sisään, että muuten siellä olisi ollut vaan sitten tarvinnut sitten jotain muuta autoa kuin ambulanssia paikalle, niin mulla loppujen lopuksi siinä hetkessä totta kai oli mustelmat tuossa turvavyöjäljet ja palovammat käsissä airbagista, mutta se, että ajattelin, että se on siinä. Kyllä mä kävin tarkastuttamassa siinä vielä sairaalassa, mutta viikon päästä mulla tuli sitten työmaalla yhtäkkiä semmoinen tilanne, että mä en nähnyt mitään. Kaikki oli silleen niin kuin sumeata ja niin kuin tunto hävisi käsistä ja
Et sanotaan, että hetkellisesti pelotti kyllä aika paljon, ja sitten mä siinä yritin sitten saada selvitettyä, että mikä on, ja äkkiä googlettamalla tai että mihin nyt mennä, niin sitten eka mikä tuli sieltä, niin tieto, että on aivoinfarkti, niin että kaikki niin oireet siihen, kun tunto häviää ja niin näkö, jos on muu vastaava, niin olisi varmaan ollut järkevää soittaa ambulanssin. Mäkin siinä vaiheessa, en mä nyt rupea ambulanssia tuosta tuohon viereen Mehiläiseen ja sitten siellä tutkimuksia ja siellä sitten tuli se, että se johtuu siitä viikon takaisesta autokolarista, että miten se voi niinku nyt vasta tulla. Ja vastaus oli siihen se, että siinä on saanut sen verran kova iskun niinku pääkoppa, että siellä on ollut turvotusta ja tuommoista sitten siellä kuitenkin pääsisällä, että sitten siellä erilaiset hermot sun muut painautuu, niin että sitä voi niinku olla pidemmän aikaa ja sanoa, että kroppa ei edes semmoisesta, siinä menee äkkiä useampi viikko ennen kuin periaatteessa edes nukkuu kunnolla, kun ei ne mustelmat tuolla niinku kropan sisällä niinku näy, eikä sitä välttämättä niitä tunne, mutta kun ne on turvannut tuommoisesta iskusta tai sama se on työmaallakin, että ei ne kaikki mustelmat ihan niinku näy pintapuolisesti aina. Kaiken näiden työturvallisuuden lähtökohtana on se myöskin, että ihmiset pysyisi töissä, pystyisi tekemään työtä, se olisi mielekästä ja turvallista, mutta myöskin ehkä se, että ihmiset ei kokisi tätä alaa semmoisena, että ei kannata lähteä raksa-alalle, koska todennäköisesti kuolee tai vammautuu tai muuta, että se ei olisi ainakaan se jarruttava tekijä niin rakennusalan houkuttelevuuden näkökulmasta. Mites eläkkeelle. Niin, kyllä, just näin. Miten nuorten osalta mennään tänä päivänä esimerkiksi Amiksissa ja muuta, niin miten siellä hoidetaan vaikka työturvallisuuteen liittyvät asiat? Onko teillä kokemusta siitä? No, mulla on se, siis vaihtelee varmaan, mutta on kouluja, jossa hyvinkin hoidetaan ja ne tekee yhteistyötä esimerkiksi yritysten kanssa, tietysti ammattiliittojen kanssa, eli pidetään ihan tällaisia turvallisuuspäiviä ja teemotetaan ja näistä firmoista taitaa käydä myöskin tekemässä ikään kuin myös niin kuin työsaliin ja tälleen niin tällaista TR-mittaus niin kuin kierroksia, eli arvioidaan sitten työsalin niin kuin, työturvallisuustasoa, mutta sitten sitä henkilö tai sen oppilaan niin kuin turvallista työskentelyä, että sanotaan, että varmaan vaihteluvuutta ja mun mielestä niissä kouluissa, missä tehdään tätä niin kuin tällaista yhteistyötä, niin opettajat ovat ottanut kyllä sen niin kuin auliisti niin kuin vastaan niin kuin opetuksen niin kuin lisäksi, että tällainen niin kuin, osaaminen ja yhteistyö on, niin kuin, on mahdollista. Et tietysti se helpottaa myöskin varmaan sitä opettajan niin kuin, työtä ja tietysti voi olla myöskin, että ehkä sitä ajankohtaista niin kuin, työturvallisuustietoutta, mikä niillä ei voi olla, mutta ei välttämättä ehkä niin kuin ole. Ja vaikutus on varmaan oppilaisiinkin, niin kuin, että se on vähän tällainen ulkopuolinen auditoija, joka siellä käy katsoo ja tekee sitä yhteistyötä. Että vaikutelma on ainakin jäänyt, että niistä pidetään ja oppilaat ja opettajat pitää. Ja Arihan on ansiokkaasti järjestänyt tuon Rakennusliiton Uudenmaan aluetoimistot myöskin niin kuin tuolla turvapuistossa, Rudusturvapuistossa, niin sinne kutsutaan, jatka sä. Mikä on Rudusturvapuisto? Joo, se on täällä Espoossa, eli siinä on tehty tämmöiset niinku olosuhteet käytännössä, että missä on niinku oikeita työtapaturmia on niinku sattunut ja mitkä niihin on johtanut. Sitten nämä opiskelijat pääsee sinne niinku tutustumaan ja näkee sen niinku tavallaan livenä sen tilanteen. Taisikohan meillä viime keväänä ollut vähän yli 600 opiskelijaa siellä niin kuin päiväaikana kävi läpi ja yhteistyössä sitten tuon rakennusteollisuuden RT niin kuin työnantajaliiton kanssa sitä ollaan tuossa tehty ja sitten siellä on myös yrityksiä mukana ja pistetään niin kuin tämän alueen kouluihin viestiä, että kun päivä on tiedossa, että tervetuloa sinne ja se on ollut ainakin vähän semmoinen toisenlainen niin kuin päivä niille opiskelijoille. Ja ovat niinku tykänneet ja sitten
meillä ainakin vissiin 2 vuonna nyt on ollut, niin sitten on ollut myös niin kuin viranomaiset siellä mukana, että aluehallintoviraston edustajat, ja niitä on päässyt siinä kanssa jututtaa ja kyselen näistä työturvallisuusasioista, mutta yhtä lailla sitten tehdään niin kuin koulujen kanssa yhteistyötä, että pidetään just niin kuin Tapsa sanoi, niin tämmöisiä ihan niin kuin turvapäiviä siellä, että aamupäivästä niin vähän puhutaan ensin teoriaa ja sitten työsalissa käydään läpi vähän vaikka viiltosuojahanskoja tai turvavaljoja tai miten ne pitäisi pukea päälle, että niihin ei ole vähän niin kuin totuttelisen, niin kuin ne ei välttämättä ole koskaan olisi päässyt sinne työmaalle vielä siinä vaiheessa sitä opiskelua. Ja sitten yleensä aina joku lähiseudun työmaa on löydetty ja iltapäivällä on menty sitten sinne, niin se on ollut monelle opiskelijalle semmoinen niin kuin ensimmäinen kerta, kun ne pääsee oikealle rakennustyömaalle. Siellä tulee semmoisia niin kuin aha-elämyksiä, tai tämmöistäkö tämä niin kuin onkin. Joo, tuo on tosi tärkeää, jos ajattelee, että jos valmistuu ammattikoulusta eikä ikinä koskaan käynyt isolla työmaalla, niin se on aivan uusi, toisenlainen ympäristö, mikä niin täytyy ottaa miljoona asiaa huomioon. On kyllä, ja sitten se mitä niin itse aina toivoisin, että sitten kun sieltä valmistuu ja pääsee sinne, on se sitten isommalle tai pienemmälle työmaalle, niin tavallaan, että kun se alkusysäys sille työturvallisuudelle on annettu siellä koulussa ja ehkä saanut vähän maistiaisia, kun on päässyt johonkin tutustumaan, niin sitten aina pääsisi jonkun semmoisen vanhemman kaverin oppiin, mikä olisi niin kuin sillä linjalla, että nämä on semmoisia asioita, mihin kannattaa kiinnittää huomioon, eikä sitten joutuisi sellaisen kaverin mukaan, mille on niin kuin hällä väliä. Että se voi olla kauhean yllätys, jos niin ihan niin kuin koulussa pitänyt siellä salissakin olla aina kypärä päässä ja suojella sitten kun mennäänkin sinne todellisuuteen, niin siellä ei se olekaan sitä. Niin se on ehkä semmoinen toive, että jos joku saa tämmöisen nuoren siihen niin kuin mukaan niin Esimerkin voima. Siinäkin tulee hyvin äkkiä, että kyllä se äkkiä tulee silleen, että sitä nähdään omana niin kuin idolina, että mä haluan joskus olla kans noin taitava ja tolleen, niin kyllä se saman tien, jos kaveri vetää siinä rälläkellä ilman kuulosuojamia ja kypärää ja laseja, niin kyllä siinä näkkiä sitten tulee myöskin se, että mä haluan olla samalla tavalla osaa noin hommat ja vetää niillä. Mutta toi on se työturvallisuus muodostuu Raksa-alalla niin monesta pienestä osa-alueesta lähtien siitä, että käytät työkaluja oikein. Jotkut asiat varmaan täytyy perustaa ihan vaan että tällä ihmisellä on olemassa maalaisjärki, että älä tee puukolla näin, näin vielä toisinpäin. Siis ihan tämmöisiä pikkuasioita. Mutta tuossa kuulosuojauksesta tuli mieleen, itselläni on tällä hetkellä kuulovaurio niin kuin vasemmassa korvassa. Ja tuli ihan siitä, että sirkkelöin pakettiauton takaosassa. Tutulla työkalulla vetäisin vaan tuommoisen pienen laudan poikki. Oli huono terä ja mikä piti hirveätä ääntä. Ja sitten kun sä oot ahtaassa tilassa, se kimpuaa se ääni sopivassa kulmassa, niin sitten yhtäkkiä, että no nyt meni kyllä korvaan jotakin. Että ei käyttänyt kuulosuojainta niin kuin olisi pitänyt olla aina näin, varmistaa, että se on tutussa työkalussa. Se onkin sellainen työkalu, mitä käyttää huoletta ulkona sahatessa, että ei tule niin kova ääni. Mutta sitten kun on paskaterää, huono ympäristö sisätilossa, pitäisi aina tietysti käyttää kuulosuojainta, niin sitten se kimpos se ääni korvaa. Sitten pari päivää olin sillä, että no kyllä sillä jotain häikkää on. Ja sitten korvalääkärille kuulotutkimuksiin, että tärkykalvo on ehyt, mutta todennäköisesti sillä 4 kHz alueella on niin äänikarvoissa joku vaurio. Ja sitten suusisasta kortisonia siihen äänikuulotestaukseen, mikä oli kyllä tosi hyvä käydä kuulotestaus, semmoinen oikea kuulotestaus, kun koulussa käydään terkkarilla, niin se on sillä, että painetaan muutama kerta sitä näppäintä, että sä kuulet opetuksen. Mutta että jos se kuulo mitataan tosi tarkasti eri alueilla, kohinoilla ja suhinoilla, ja sitten sieltä piirrettiin diagrammi, oikea korva meni viitearvoissa. Sielläkin oli siis tällä 4 kHz niin sanotulla melutaajuudella oli vaurio, mikä peilaa sitä, että sulla on elämässä aikana tullut meteliä ja työssä meteliä. Mutta sitten vasen korva oli selkeä piikki alaspäin siinä 4 kHz alueella, mitä nyt sitten parannellaan. Mutta ne tulee niinku tolleen huolimattomuutta, ajattelemattomuutta, yllättäen, kiire. Kaikki nämä vaikuttaa siihen, että kyllä mä viikko sitten takaisin tapahtumaan, jos voisi palata, niin pisteisen kuulosuojaimet. Niin nyt ei tarvitsisi sitten ikään kuin miettiä, että toivottavasti se palautuu siinä. Mutta ensi kerralla laitan. Ensi kerralla laitan, ja tämän huomasin hyvin sitten, kun mä katsoin
itse asiassa Jokeri-elokuvaa tuossa muutama päivä sitten, ja siinä on semmoinen kohtaus, missä tämä kaveri niin ampuu pyssyllä tuolla metrotunnelissa, ja sitten siinä kuvakerronnallisesti kerrotaan, että sillä niin vinkuu korvissa, kuuluu semmoinen piip. Niin sitten mä laitoin sormen oikeaan vasempaan korvaan, se kuuli, sitten mä laitoin sen oikeaan korvaan, niin mä en kuulu sitä piippausta siitä, mikä oli siinä kuvaruudulla sillä hetkellä. Että se sen niin leikkasi pois. Joo. Siinä on ehkä just hyvä huomio, että miten vähällä ja pienellä se voi tulla sitten niin vaikka pysyvä vamma. Niin, just näin. Tai saatikka lentää silmään jotakin. Ja se on myös semmoinen, että ne suojalasin perkeleet pitäisi kyllä niin olla koko ajan päässä. Että sitä voi listaa sirkkelöidessä sieltä lähteä kimmota jotakin silmää. Niin se on ehkä semmoinen onni itsellä ollut, että kun pitää olla niin silmälasit, niin sitten aina tuolla työmaalla niin tulee automaattisesti ne optisesti hiotut suojalasit päähän, kun et muuten näe mitään. Joo. No itsellä kanssa on vähän tämä ikänäkö tuonut sen, että on silmälasit aika usein päässä. Mutta sä huomasit sen, mutta niinku, tässä on, meillä tulee myös sitä niinku, ehkä sellaista dataa, että kun sit on syytä ehkä niinku just epäillä niinku ammattitauti, että kuulo on alentunut, niin sä huomasit, että meillä tulee välillä sellaisia niinku, että meillä on kuulovaurioita, todetaan ehkä siellä työuran niin kuin loppupuolella. Mutta miten se niin kuin sit todennetaan, että jos tällaisia niin kuin mittauspisteitä ei ole niin kuin ollut. Sen takia on hyvä, että menit heti niin kuin sen tarkastuttaa sen kuulon, että se on niin kuin tästä tapauksesta niin kuin tapahtunut. Että jos me joudutaan sitten siellä työuran loppupuolella todistelemaan, että mistä tämä kuuloalentuma on niin kuin johtunut, että tällaisia mittausdatapisteitä on, niin kuin, että jos se trendi niin kuin lähtee niin kuin menee alaspäin, niin sitten niin kuin pystyy osoittamaan, että tämä työ, mitä sinä olet tehnyt, niin sillä on ollut vaikutusta sun kuuloon ja sen heikkenemiseen. Ja sitten astuu tietysti niin kuin ehkä niin kuin ammattitauti puolelta, niin kuin, että onko se korvattavissa niin kuin ammattitautina tai muuten. Nämä on tärkeitä myös nämä datavittauspisteet. On nimenomaan. Itsekin kävin tässä pari kuukautta sitten. Työterveydestä ne oli laittanut mulle aluksi sähköpostiviestiä, ja mä sitten totta kai olen vastaan kaikkeen muihin tärkeimpiin asioihin, niin sitten sieltä ihan soitettiin perään, että onko tullut viesti perille, että milloin kerkeä tulla, että mennyt yli 3 vuotta edellisestä niin kuin tarkastuksesta. Eihän sitä muuten tulisi tuommoisessa yrittäjänä käytyä, jos ei sitä sopimusta ole tehnyt. Sieltäkin sit muistutettiin ja sitä kautta sitten kävin sit siellä ja just että tämä on tärkeää, että kuulosta on niin kuin pitkä ajalta. Itsekin ollut kuitenkin 20 vuotta rakennusalalla, mutta ei mulla ole varmaan kuin 15 vuoden ajalta sieltä niitä pisteitä sitten olemassa. Niin se, että nyt jos jotain tapahtuisi, kävisi joku tommoinen tilanne, että menisi vaikka, niin mä pystyn näyttämään, että se on niinku ollut kunnossa, että se ei ole niinku iän tuomaa niinku laskeumaa. Ja siihen sitten vakuutusyhtiöt aina kuitenkin pyrkii perustelemaan, että joo, että kun ei ole mitattu, että joo, että tämä on sulla vaan geeneissä tämmöistä aiheutuu. Että joo, ja sitten yksi, mikä on semmoinen hyvä huomio tehdä noissa niinku määräaikaishuollossa käydä, niin siellä voi tulla ilmi jotain semmoista niinku kroonista, mikä ei oireile vielä millään lailla, mutta se tulee ilmi sitten, kun käydään vaikka jossain verikokeessa tai jotain, että täällä on nyt jotain häikkää, ja sitten niinku, mitä aikaisemmin ne huomataan ja pystytään niihin vaikuttamaan, niin se voi olla myös semmoinen, että se on niinku, vaikka joku ihan henkeä uhkaava niinku sairaus tai joku, mutta jos siihen pystytään hyvissä ajoin puuttumaan, niin se voidaan niinku tavallaan pelastaa vielä. Tiedän tämmöisiä esimerkkejä, missä on tullut ihan tämmöisen 3-vuotistarkastuksen yhteydessä, niin että siellä vaikka löytyy joku kasvain tai joku, ja sitten siinä vaiheessa siihen päästään jo heti kiinni ennen kuin se on sit niin paha, että ei sille voi tehdä enää mitään. Niin. Altistuu esimerkiksi betonipölystä on nyt ollut juttua viime vuosina, että luokitellaan syöpävaaralliseksi, että sitten se ainakin viimeistään havahduttaa sen tekijän kiinnittämään huomiota pölysuojaukseen tai imuriin. Että pitäisikö se ostaa uusi imuri, kun on 35 vuotta vanha. Ja pakko sanoa myöskin se, että samalla se oli vähän karvas opetus siellä työterveyshuollossa, sitten kun keskustelin noista, kun siis
yritykset saa siitä työterveydestä 60% takaisin tästä ennaltaehkäisevästä. Se on mun mielestä hyvä nostaa esiin, kun meillä on varmasti myöskin yrittäjiä siellä kuulolla, että se, että kun panostaa niiden työntekijöiden ja oman itsensä työturvallisuuteen just tämmöisillä tarkastuksilla ja huolloilla ja myös nämä kaikki ensiapuvarusteet, mitä ostetaan autoihin, niin niistä saa kanssa sitten Kelalta 60% takaisin. Ja mä kun kuvittelin, että se nyt 6 vuoden yrittämisen aikana on niinku automaatio, että sieltä tehdään paperit ja ne lähetetään, niin sit se vaan kysyi siinä, että ootko muistanut lähettää nuo paperit? Mitkä paperit? Nuo Kela-hakemukset, ne saa takaisin ne 60 pinnaa ja sitten tästä, jos jotain tapahtuu ja siitä tulee kustannuksia, niin sit saa vielä siitäkin 50 pinnaa takaisin. Mä että ei, ettekö te sen tee, että kyllä me tehdään kaikki muu, mutta siihen vaan pitäisi laittaa se mun allekirjoitus ja lähettää se sinne Kelaan. Niin mä sitten laskeskelin siitä, että karkeasti se on ollut, työterveysmaksut on kuitenkin vähän vaihdelleet työntekijämäärästä ollut 2 tonnista 4 tonniin vuositasolla. Että siitä 60 pinnaa on jäänyt joka vuosi saamatta, mutta se pitää tilikauden päättyessä hakea 6 kuukauden sisällä. Eli ei voi hakea takautuvasti. Eli jos ei Nymanilla vielä ole työterveyshuoltoa, niin se valtio tässä osittain kyllä maksaa sen, että kyllä se kannattaa hyödyntää. Tässä siihen, että yksityisyrittäjällä ei voi olla työterveyshuoltoa. Kyllä voi. No siis vakuutuksen kautta pääset toki, niin kuin tässäkin tapauksessa meni työajan tapaturmavakuutukseen tai sitten ekstra terveysturvaa, mihin se ottaakaan. Mutta että jos yksin yrittäjä käy terveystarkastuksessa, niin se pitää maksaa ihan omasta pussista, että sitä ei makseta. Mutta jos on yksikin työntekijä, niin sitten joo, tässä tapauksessa, niin kun yksin tehty. Mutta toi mitä niinku Mikko tuossa huomioi, että minkälaiset vaikutukset sillä on niinku myös kustannusvaikutukset siihen niinku työnantajan näkökulmasta, jos on sit niitä työntekijöitä, niin sama, että vaikka meillä on niinku lakisääteinen minimityöterveyshuolto, mikä pitää kaikilla niinku toteutua, mutta se, että jos niinku työnantajat, moni on alkanut ymmärtää sen, että kun ne panostaa myös siihen, että niille työntekijöille niinku tarjotaan siellä niinku sairaudenhoito, niin yhtä lailla se onkin silleen, että nyt jos siellä jotain olisi tai jotain pitäisi fiksata, niin kun pääseekin sitten sen sairaanhoidon kautta sinne, niin se on nopeammin takaisin siellä taas tuottavassa työssä, kun sen ei tule olla tuolla jossain jonossa niin kuin venäilemässä, että koskaan sen saisi sen hoidon. Tästä päästäänkin sitten aasisiltana kaukaisella sellaisena niin henkiseen hyvinvointiin, mistä ei monestikaan ole puhuttu rakennusalalla, ja koska tämä nyt on sillain miesten dominoiva ala edelleenkin, niin se on vähän semmoinen äijäkulttuuria ollut, että Jaakolla on kuuppa punaisena ja huono hengitys, että sillä on varmaan astma ja vähän ylipainoa, että ei sillä varmaan muuta hätää ole, paitsi oikeasti sitä ahistaa. Se on helvetin kuormittunut. Onko henkinen hyvinvointi millä tavalla otettu huomioon sitten rakennusalalla? No kyllä me ollaan keskitetty just aika kovasti tähän niin kuin kovaan työturvallisuuteen niin kuin, ja että on just nämä suojaimet ja sellaiset asiat on niin kuin hoidettu, kun pitäisi kuljettaa niin kuin rinnalla tästä jaksamisesta. Ja itse asiassa ei nyt ihan ehkä niin kuin, tai voi varmaan liipatakin tietysti. Aamulla tuosta, kun tänne tulin, kuuntelin radioa, niin mielenterveysongelmat ja nämä on mennyt vahvasti ohi niin kuin tuki- ja liikunta, eli sairauksien niin kuin ohi. Ja kyllä se kuvaa tätä niin kuin, menoa tällä hetkellä, ehkä yleisemminkin niin kuin yli toimialan rajojen ja pitäisi kulkea enemmänkin niin kuin rinnalla. Ja mulla tuli tuossa mieleen nyt, että ehkä tuossa SAK oli tehnyt sellaisen jäsenkyselyn, jossa niin kuin arvotettiin työelämän niin kuin arvoja, että mitkä niin kuin on tärkeitä ja palkansaajilla on ollut aina niin kuin tärkeä tietysti se liksa ja tälleen näin, mutta siinä kyselyssä niin kuin meni ohi, että
muistaakseni niin kuin liksan ohi se, että työelämän pitää olla niin kuin mielekästä, turvallista ja että siellä säällisesti niin kuin kohdella. Voisi niin kuin kiteyttää tolleen noin. Mun mielestä se kertoo aika paljon sillä lailla, että ehkä ne paino ja arvot on niin kuin siellä päin ja ohjautuukin enempää. Että jos me niin kuin, tässä ollaan nyt nuoristakin puhuttu, niin kyllä se alan niin kuin vetovoima on niin kuin siellä, että meillä on niin kuin aamun ensimmäisenä, johon tullaan, että olisi niin kuin hyvät sosiaalitilat esimerkiksi, joissa viettää tauot ja yleensäkin aamulla sanotaan huomenta, päivää ja ihan perus niin kuin käyttäytyminen niin kuin olisi arvokasta ja ihmisiä kohdellaan niin kuin, että ei numeroina ja siirrellä niitä pelilaudoilla ja kerroksilla, vaan nimellä ja nämä huomioidaan nämä ihmiset niin kuin tekijöinä siellä ammattilaisina. Voisiko tämä rakennusala niin olla semmoisen murroksen edessä, ikään kuin puolustusvoimat oli jossain vaiheessa, että kun me ollaan käyty armeija, niin silloin se oli ok, että joku karjupään naamaa ja punkka räjäytettiin ja taakse poistuttiin, mikä oli tavallaan semmoista turhaa ja ylimääräistä päsmäröintiä, kun sitten nykyään ollaan enemmän sen, että keskitytään siihen sisältöön, mitä siellä ollaan tekemässä, ja tiettyä kurinalaisuutta voi niin kuin harjoitella muutenkin, ja sitten meillä helposti voi tulla sitten, että no kyllä meillä oli silloin saatana, niin vähän sellainen näin, mutta että tavallaan, että voisiko luopua tavallaan siitä, että muullakin on merkitystä sen työhyvinvointiin ja siihen, miten se työympäristö koetaan ja työelämä koetaan, on ns. Ulkoisilla tekijöillä se, että miten se on vaan niin setappi laitettu esille. Ja huomioida se, että kaikki voi olla tietysti vähän eri tilanteessa ja se ei välttämättä näy niin kuin ulospäin ennen kuin sit voi olla jo niin kuin liian myöhäistä. Että sanotaan, että nyt kun on niin kuin haastavat ajat rakentamisessa, niin joku voi kantaa huolta siitä, että onko ylipäätään ensi viikolla töitä tai onko edes huomenna töitä. Ja sitten jos on, niin minkälaisia ja minkälaisilla ehdoilla, että saanko sillä nyt sitten niin kuin leivän pöytään ja ehkä muutakin kuin ylähuole siihen päälle lapsille. Ja sitten kun viimein saa niitä jotain töitä, niin sitten se voi olla se aikataulu ja urakkapaine ja kaikki niin kovaa, että se pitää tiettynä aikana olla, että jos se ei siinä onnistukaan, niin mitä seurauksia siitä tulee. Ja tietysti varmaan yrittäjille se näkyy myös, mutta yhtä lailla se voi näkyä myös siellä niin kuin työntekijäpuolella. Niin tavallaan se, että se on nyt ollut aika hyvä, että sitä on niin kuin nostettu jo vähän ylös ja huomioida, että sekin voi olla aika iso osa sitä niin kuin työelämää ja työssä jaksamista, että miten se kestää. Et meillähän on tämmöinen rakentajan rukkanen, mikä on meillä luotu niin kuin rakennusliitossa, mistä voi sitten tavallaan tähän henkiseen jaksamiseen niin koittaa löytää ehkä semmoisia apuja. Ja kyllä se itse olen ainakin huomannut sen, että nousukaudella se vaikuttaa myöskin niin kuin kaikkeen henkiseen hyvinvointiin. Ihmisillä on keskimääräisesti parempi olla, mukavampi sitä töitä on, sulla on niin kuin myöskin valinnanvaraa, sä voit vaihtaa, jos se sitten kaverin kanssa työskentely ei siellä onnistu, niin se on aika helppo vaihtaa työpaikkaakin, työmaata, että niinku kaikki niinku järjestyy suht helposti ja sitten myöskin se työtilanne pitkän ajan päähän, niin sitten asuntolainat sun muut ei välttämättä niin paina niskaa, mutta kyllä se sitten kun tulee laskusuhdanne tai kokonainen taantuma tai jollain tasolla voi puhua jopa lamasta tällä hetkellä, niin se, että kyllä se siinä näkyy niinku ihan kaikissa, myöskin asiakkaista, että kuinka vaikka asiakas tilaa multa työn, niin kuinka asiakkaalla on ressiä sitä, että tuleeko se nyt kunnolla, että ns. Vähistä rahoista, kun laittaa jonkun jutun, haluaa tehdä siellä, niin hänelläkin hirveästi painetta siitä, että ei kai nyt niin tämä maksa, niin meneekö tähän 50 nyt liikaa tai liian vähän, ja loppujen lopuksi sitä kautta aiheuttaa enemmän kustannuksia kuin se 50 €. Ja se niin kuin, kyllä se niin kuin huomaa tuolla koko spektrillä, ja vaikka sitä ei välttämättä itse työntekijöille suoraan sano, että työt on aika haastavaa aina löytää, niin kyllä se niin kuin näkyy myös heistä, että kyllä se, niin kuin, kun ne kyselee niin kuin kerrankin niin päin, että mites sun jaksaminen, että onko minkä verran
niin kuin pystynyt katsoa töitä ja niin päin pois. Se tulee myös, että kyllä se huomaa, että ei hyvässä ajankohdassa työntekijät kysy sitten yrittäjältä itseltään taas noin päin. Että kyllä se vaikuttaa koko alaan, mutta tässä vaiheessa siellä, kun on varmasti nuoria linjoilla, niin mä sanoin, että jos joskus on hyvä hetki lähteä rakennusalaa opiskelemaan, niin se on nyt, koska sille, että katsotaan mikä tahansa sykli, mitä on tullut koko historiassa Suomen rakentamisessa, niin harvemmin ne syklit yli 3 vuotta on niinku kestänyt, ja nyt taas kun työtä on nyt vähemmän, niin valitettavasti myös alalta lähtee paljon osaavaa porukkaa pois ja eläköityy, niin sitten jos nyt menee sinne koulupenkille, niin kyllä 3 vuoden päästä pääsee siihen sit niinku aika hyvään niinku nousukauteen, ja sitten taas on valinnanvaraa työpaikoissa. Joo. Ja varmaan ihan tulee se työn tuottavuudenkin kannalta, että onhan se, että kun se kuitenkin se työmaa on tietynlainen mehiläispesä, ja mitä niinku ruokitaan, että kyllä se sataa niinku kaikkien laariin se, että siellä on hyvä fiilis niinku tehdä ja yhteishengessä sitä tehdään, ja kun se olisi sitten se työmaa, että sulla on tatti sunnuntaina otassa, että sun pitää lähteä sinne tekemään ja niinku sellaisiin olosuhteisiin, mitä ei niinku toivo. Ja mä nostaisin kyllä tämmöisenkin vielä esille, että kyllä me ollaan niinku myöskin huolissaan niinku noista toimihenkilöistä. Et tuntuu, että toimihenkilöt siellä työmaalla on niinku tosi kuormittuneita. Vastuut, tehtävät, sielläkin niinku porukka uusiutuu. Et siellä tuntuu myöskin, että nuoret rakennusmestarit joutuu aika suuriin vastuisiin ja saappaisiin hyvin nopeasti. Ja tällaista loppuun palamista on ja takuu varmaan on niin kuin se, että jos se toimihenkilö, jonka pitäisi johtaa sitä työmaata niin kuin hyvin ja asiallisesti, niin jos ei se mestarikuntakaan voi hyvin, niin ei se kyllä se työmaakaan voi niin kuin hyvin. Että paska valuu alaspäin. No niin, näin se tuppaa olemaan joo. Rapatessa. Ja kyllä siis niin, että ehkä sitten unohtuu myös se, että sinne pitäisi lyödä semmoista edellytykset sinne työmaalle, että sinne olisi kaikkien mukava tulla ja siellä olisi turvallista tehdä ja sillä olisi edellytykset, että sitten tavallaan että se oma niin kuin, kaikki huomio jossain muussa kuin siinä, niin sitten se voi pahimmillaan olla sitä, mutta kyllä mä sanon, että meilläkin tietysti tulee semmoisia jotain kohtaloita tuossa vastaan, että siellä on niin kuin perheessä vaikka molemmat aikuiset, niin siinä tilanteessa työt loppuu. Niin kyllä se sanotaan kovemmallekin kaverille, niin alkaa jollain kaavalla niin kuin vaikuttaa, että miten tästä nyt sitten, jos siellä on niin kuin sanoit, asuntolainat ottamassa ja jääkaapissa joku valo. Niin. Jos ulkoiset tekijät on siis kunnossa, niin sittenhän sinänsä rakennusalahan on käsillä tekemistä ja sinänsä terapeuttista, ja se on ihan tutkittua, että miksi ihmisetkin voi pahoin nykyään enemmän, ja sehän johtuu nyt monesta asiasta, että se myöskin tuodaan julkisuuteen, ne päätyy enemmän nämä tapaukset ja on ehkä mielenterveysongelmia, mutta myös yksi merkittävä tekijä siinä on myös se, että työelämä nykyään on hyvin passiivista ja toimistotyötä ja tavallaan konkretiaa on hyvin hankala hahmottaa sitä, että mitä sä teet työksessä, koska mitään valmista ei ikinä synny, niin sitten ihmisillä on mökkejä ja harrastuksia, missä ne pääsee tekemään käsillään. Että sinänsä ala on semmoinen, että edellytykset sille, että sä voisit henkisesti hyvin siinä, että sä teet käsillä, sä teet jotain konkreettista, on olemassa, jos tämä ympäristö myöskin tukee sitä, että sinänsä hyvä ala olla raksa-alalla hommissa. Sen kantilta, että voisit henkisesti hyvin, koska teet jotain niin järkevää ja konkreettista. Joo, ja kyllä sitä aina voi kyllä niin kuin kaikille, varsinkin niin kuin nuorille suositella, että ennen kuin itse niin kuin näihin hommiin lähti, niin kyllä aina välillä katselee, kun jossain kaupungilla kulkee, tai niin toikin tuli joskus tehtyä. Niin se on kyllä sillä, että näkee niin kuin konkreettisesti sen oma kättensä jäljen. Ja tietysti se nyt on vähän nykyaikana, että ehkä tuo urakkatyöosuus on vähentynyt aika paljon, mutta vielä jos semmoisella pääsee, niin siitä voi niin kuin tienatakin vielä ihan kohtuullisesti. Joo, ja kyllä siellä on tosi hyviä tyyppejä. Siis niinku persoonia ja hyviä tyyppejä, niinku myöskin sen
kädentaidon takana, että et ei nyt tule ihan niin kuin maalailtu, että niin kuin synkkiä, että kyllä siellä on hyvää porukkaa niin kuin tekemässä hommia. Mihin toi työturvallisuus on menossa? Onko tulossa jotain uusia pykäliä tai vaateita? Joka hankaloittaa meidän elämää tuolla työmaalla. Niin. Siis jos tälleen yleisesti sanoo, että meillä on paljon säätelyä ja jos niitäkin noudatettaisiin tietysti niin kuin ihan kaikkineen, niin varmaan ihan hyvin menisi, mutta tosiaan tällä hetkellähän on rakentamista koskevaa työturvallisuussäätelyä niin kuin päivitystyön alla. Ja siellä on tällainen kansan nimellä Raksa-asetus, joka on niin kuin rakentamisen keskeinen niin kuin säätely, että josta tulee niin kuin kypärän käyttöä, suojalasi ja nämä henkilösuojaimet ja telinen määräyksiä tarkemmin ja tikastyöskentelyn määräyksiä ja maarakentamiseen ja sitä rataa. Ja sitten on meidän sosiaalitilamääräykset on päivityksen työalla ja myöskin tällainen työterveyskortti, jolla on niin kuin ollut tarkoitus edistää rakentajien näiden työterveysmääräaikaistarkastuksien niin kuin toteutumista. Et se on myös päivitystyön alla. Mutta jos nostaisi siitä sosiaalitiloista, niin ehkä tämmöinen niin kuin jonkunnäköinen, siis kaikki on vaiheessa, mutta jos niin kuin valkoinen savu jostain niin kuin sovinnon merkiksi niin kuin nousee piipusta, niin sosiaalitilamääräyksiin tulee varmaan tällainen, kun olosuhteet sitä vaatii, niin ne taukotilat, missä taukoja vietetään, niin pitää pystyä olemaan niin kuin viilennettävissä. Ja sama määräys tulee myöskin varmaan tällainen viilentäminen tähän torinostureiden ohjaamoon, että nehän on sellaisia vähän niin kuin kasvihuone. Tosin niissä on jo sitten on aika paljon jo asennettuna näitä lämpöpumpputyyppisiä, joilla pystyy viilentämään sitä kesäaikaan sitten sitä kuumaa koppia. Ja siellä Raksa-asetuksen puolelta varmaan ehkä sellaisia konkreettisia, joita nyt voi tulla, on niin tällaisen putoamisturvallisuuteen liittyen, että se putoamiskorkeus, nyt, mikä on ollut 2 metriä, niin se putoaa 1,5 metriä ja sillä on sitten vaikutuksia niin kuin, liikuteltaviin telineisiin ainakin ja aatikkaisiin, eli siitä 1,5 metristä 2 metriin, niin sinne aatikkaiden yläpäähän ikään kuin 3 sivulle tulisi sitten tällainen niin kuin putoamisen estävä kaide. Nämä voisi nyt ainakin nostaa semmoiseksi asioiksi niin kuin, maistiaiseksi, niin kuin voisi sanoa näin. Mutta kyllä se tuntuu, niin kuin ehkä se säätelytie, mä oon kokenut sillä lailla, että silloin 2009 niin oli varsin suuretkin muutokset, mitkä näkyy niin kuin tuolla työmaalla tänä päivänä. Että ehkä sellainen, niin kuin, tai sanotaan, että silloin oli rohkeus ehkä tehdä sillä lailla asioita, että ne ei vastannut niin kuin työmaiden niin kuin käytäntöjä, vaan uskallettiin ottaa semmoisia asioita niin kuin sinne säätelyyn, joita niin kuin tavoiteltiin, ja nyt ne on saatu kiinni, mutta ehkä tällainen kansallinen työturvallisuussäätely on tällä hetkellä sellainen, että tietysti aikakin on tällainen, mutta niin kuin, eikä sellaisten lisävastuiden ottaminen päätoteuttajalle ja työnantajille, niin se on vähän niin kuin matalampaa, ja tietysti kustannukset, sit, mitä niistä ehkä syntyy, niin ne halutaan pitää myös niin kuin matalammat. Meidän ehkä sellaiset työturvallisuuden, niin kuin, ja jotka niin kuin säätelyyn tulee, niin
meidän etuvartioasemat on ehkä siirtynyt tuonne Lahden toiselle puolelle Eurooppaa, Brysseliin. Eli jos siellä säädetään jotain työturvallisuuden osalta niin kuin paremmin, niin se jalkautetaan sitten meidän kansalliseen säätelyyn. Tästä nyt esimerkiksi nostit kvartsipölyn, että me ollaan kyllä niin kuin tiedetty hyvin pitkään se, että rakentajat, että kivipöly on vaarallista hengitettynä. Ja sitä kivipölyn torjuntaa on tehtykin ja edistyksellisemmät on tehnytkin jo aikaisemmin, mutta oikeastaan se ehkä viimeinen silaisuus, mikä lähti niin kuin sitten eteenpäin viemään, niin sehän oli, kun Euroopasta tuli, että tai niin kuin raja-arvo sille kvartsipölylle ja se todettiin niin kuin siellä syövävaaralliseksi, niin sen jälkeen niin kuin täällä alkoi sitten se niin kuin toiminta niin kuin oikeastaan vielä enemmän niin kuin edistyy. Että se mitä tulee tuolta EUsta, niin se jalkautetaan. Ja, että ehkä tämä kansallinen tekeminen niin kuin semmoinen, mä näkisin, että siellä olisi varaa niin kuin tuoda niin kuin asioita niin kuin ehkä niin kuin enemmänkin etunojassa, mutta sitten kyky ehkä ottaa vastaan niitä, niin se ei aina niin kuin ehkä upo sitten tuonne työnantajapuolelle, mutta muuten niin kuin säätelyn puolelta voi sanoa, että tämä on ollut arvokasta niin kuin kuitenkin niin kuin tämä kolmikanta yhteistyö niin kuin ministeriön, sosiaali- ja terveysministeriön ja työnantajien kanssa ja sitten parttejen kanssa tässä näin. Mut kannattaa odottaa ja kyllähän tällä on vaikutusta niin kuin tietysti siinä jalkauttamisvaiheessa. Ja ehkä semmoisen mä nostaisin silleen, että se raksasäätelyhän on ollut semmoinen niin kuin, säädös, mistä niin kuin rakentajat on tottunut niin kuin katsomaan niin kuin, ehkä niin kuin periaatteessa kaiken tiedon. Niin tällainen päällekkäinen säätely niin kuin, lähtee sieltä pois. Tarkoittaa niin kuin sitä, että nyt pitää ehkä tulevaisuudessa niin kuin lukea useampia asetuksia niin kuin rinnakkain, jota olisi pitänyt tehdä jo aikaisemminkin. Eli koneturvallisuutta, niin se löytyy omasta asetuksesta, henkilösuojaamista esimerkiksi omasta asetuksesta, mutta sitten nämä keskeisimmät, mitä niin kuin alalla niin kuin erillä lailla säädellään, niin ne löytyy nyt sit sieltä paremmin siitä raksa-asetusta. Et pitää löytää tieto niin kuin monesta eri asetuksesta, kun ehkä se ennen oli niin kuin paremmin siinä raksasäätelyssä. Että. Itse kyllä täytyy myöntää, että telineiden kohdalta yksi mun mielestä paras keksintö rakennusalalla yksi noista niin on toi rullattavat telineet, jos on se, onko se 1,80 m ja siihen korkeuteen ja saa sen niinku tason, että tiklillä on semmoinen, joka menee pieneen tilaan, se on tosi näppärä kuljettaa autossa. Miksi jollain aatikkaalla työskentelisi, kun se on niin helppo, turvallinen ja kuitenkin tukeva, jos tekee sisätiloissa semmoinen pikkuteline. Mutta sitten se, että koska se taso saa 1,80 m siinä, että se jää reilusti alle 2 metriä, niin ei tarvitse olla kaiteita, renkaat saa lukkoa, mutta sekin, että miten se sitten tulee tulevaisuudessa, että onko se silti niin kuin laillinen, jos se laittaa sinne 150, sillä jo pärjää pitkälle, vai pitäisikö siinä silti olla kaiteet erikseen ja nousuportaat ja tommoset, mutta sitä jäädään vähän niin kuin jännittämään, että. No jos ennakoi ja ajattelee, niin pitää olla kaide ja sisäpuolinen nousutie. Se on se ajatelma on siinä, että se 1,50 m kun ylittyy, niin niissä malleissa on varmaan tyyli se, että se korkeus on sillä lailla, että, ja niitä on vissiin, en sano nyt valmistajaa, mutta tyylin, että siitä korkeudesta pystyy jo asentamaan ne ennen kuin sinne työtasolle mennään, niin kuin kaiteet, päädyt ja sitten välijohteet tai kaiteet siihen ja sitten mennään sisäpuoleista nousutietä sinne työtasolle. Et se on jo valmiiksi niin kuin kaiteistettu, ettei mennä sinne työtasolle, joka ei ole niin kuin kaiteistettu. Mutta tosin niin kuin, tämä on niin kuin mun ajatelmaa ja ehkä sieltä niin kuin, mitä voisi olla tulossa, mutta sitten lopputulos näyttää, että
Ja ehkä sellainen valmistumiseen, ja mitä nyt tässä voisi odottaa sit säädöksien osalta, niin varmaan lähtee tässä kevään aikaa lausunnoille vielä, ja olisiko voimaantulo 26-27 sitten, että mitä ne keksii sinne sit siirtymiä. Ja sitten pidetään uusi jakso silloin. No niin. mitään ei tullut. Ja. niin. Mutta ei sitä kauhean usein niinku mennä tavallaan muuttelemaan. 2009 oli edellinen kerta tavallaan, kun valtioneuvoston asetus rakennusta ja turvallisuudesta oli auki, ja nyt jos se uusi tulee sitten 27 voimaan vaikka, niin on siinä jo vähän vettä virrennyt siinä välillä, että aika paljon muuttunut. Lainsäädännöt pyritään niinku tekemään sillä lailla, että ne kestäisi aikaa. Ja tuntuu olevan ainakin silloin 2009, että ne muutokset, mitkä tuli silloin, niin kun tähän lähdettiin, tätäkin on nyt tehty 5 vuotta, siis näitä päivitystyötä. Tosi tässä oli koronat ja kaikki, ja ministeriössä meni niin kuin monet asiat silloin korona-aikana niin kuin edelle niin kuin tämän raksasäätelyn niin kuin osalta, että sitä ministeriön, sosiaali- ja terveysministeriön niin kuin, tekijäkuntaa niin ohjattiin muun säätelyn pariin silloin, että oli poikkeuksia, mutta kestämään aikaa, ja varmaan niin kuin Ari sanoi, että milloin on sitten seuraava päivityskohta taas. Että. Tähän kuitenkin loppuun niin pitää itsekin nostaa se, että ihmiset pystyy siellä työmaalla hyvin paljon itse vaikuttamaan, vaatimaan ja ehdottamaan, että jos tietää, että jotkut tietyt työkengät on paremmat itselle tai työvaatteet, niin myöskin rohkeasti sitten työnantajalle ilmoittaa ja kysyy, koska monesti ihan niihin oikeasti pääsee vaikuttamaan. Toisissa firmoissa saa mennä itse sinne ja toisissa saa valita listalta, ja jos ei sieltä löydy sitten mieluisia, niin sitten myöskin niin kertoo, että tässä ei nyt löydy tämmöistä, joka sopisi mun ruumiin rakenteelle tai jalalle, koska se, että niistä puhuminen myöskin saa ne paremmaksi sitten nopeammin. Et turha sitä jäädä sitten yksinään miettimään. Että tai jos suojalla siitä työnantajan puolelta tarjottu niitä kuminauhoita karaivulla, niitä niin. Semmoisia muistatko, että rälläkkäseteissä tuli ennen valmiina semmoiset. Mutta puhumalla niistä. Niin, ja sitten tietysti sekin, että niinku tavallaan tuolla yhteisellä työmaalla, niin jos sä nyt huomaat, että sieltä joku kaide puuttuu, niin vaikka sitä olisi niinku nimetty, että se on sun vastuulla, niin aika pieni homma se on siihen laittaa napsauttaa kiinni, kun sitten se, että huomaat, että joku kävelikin siellä vähän, ei ollut kunnon valaistusta tai jotain ja putos ja satutti itsensä, niin on se aika raskas taakka kantaa sitten mukana, että aika pienellä olisi voinut tonkin tehdä. Mahtavaa. Tässä oli aimo-annos työturvallisuutta nyt sitten teidän kuulijoiden korville, ja ottakaa näistä hyvänen aika opiksenne. Minäkin otan omista töppäilyistä, niin teidän ei tarvitse töppäillä, kun kuuntelette Raksapodin jaksoa. Tykätkää jaksoista, me on aika kiittää vieraita. Kiitoksia paljon tästä, ja nyt on vielä hyvä hetki lähettää terveisiä kotiin. Kaikille ja Remulle ja hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta, ja pysykää terveenä, ja sitten tämä ei ole maksat, mutta kuunnelkaa Raksapodi. No niin. Ja terveisiä kaikille ja varsinkin kaikille rakentajille, että pysykää terveenä ja jatkakaa turvallista tekemistä. No niin, turvallista loppupäivää, Mikko. Joo, kuin myös, ja me laitetaan purkkiin, ja me taas sitten ollaan ensi viikolla uusissa aiheissa ja uusissa kuvioissa, mutta Raksapodilla jatketaan. Näin tehdään. Moro. Yes. Moro. Moi. Raksapodi.